kun minä kerran kuolen. Ja rankkuri vie minut maamille, niin tuos sinä pikkunen pilipili lopun hautani reunalle. Mutta plantaa kotona jo valmiiksi, ennen kuin tuot sen mun haudalleni. Ja koputa kolmesti karkulle, niin tulen ryypylle. Täällä arkistossa on puhelinpäiväkirjoja, täällä on valokuvia, kirjeitä, nauhoja. Presidentti hän pyysi, että mä perustaisin hänen kanssaan yhteisen arkiston. Ja hän antoi mulle aina erilaista tavaraa ja sanoi, että vien nämä sinne arkistoon. Ja uskon, että siinä takana oli se ajatus, että mä voin ne käydä myöhemmin läpi. Hän pyysi, että mä kirjoittaisin hänestä kirjan ihmisenä. Ja minä mietin sitten pikkupoikana, että miksi minun pitäisi muuttaa nimi, kun tämä on niin ruma tämä Kekkonen. Ja minä mietin, että miksi sen nyt voisi muuttaa. Ja kun siellä Synsiäjärven rannalla oli oikein paskainen mökki. Ja sen nimi oli Kultaranta. Ja minä sitten ihailin sitä Kultaranta-nimeä, että jumaliste. Kun minä tulen täysikäiseksi, niin minä muutan Kekkosen nimen Kultarannaksi, että se on niin kaunis. Mukava nimi. Joo. No. Mutta niin, se täytynyt luopua lapsuuden ja nuoruuden haaveista, että nyt minä kyllä mehittelen hautaan Kekkosena, ei maha mitään. Mä olin silloin nuori ihminen, kun tätä materiaalia alkoi kertyä. Ja mä halusin, että tämä mun materiaalini on jossain tallessa. Sen lisäksi, että ne oli täällä pankkiholvissa, niin ne oli myös piilossa mun ajatuksistani. Ne on 40 vuotta ollut täällä. Mä oon 40 vuotta maksanut vuokraa pankkiholvista siitä, että mun ei ole tarvinnut ajatella niitä. Mutta kyllä tämä suunnilleen sen näköinen on, mitä se silloin oli. Se meidän ystävyys liittyi paljon näihin harrastuksiin. Ja hän kutsui mua jahteihin, joihin hän oli menossa, ja mä kutsuin häntä sitten taas omiin jahteihin ja kalamatkoja järjestin. Viimeisellä matkalla, jonka mä järjestin Islantiin kalaan, silloin niin kuin ensimmäiset merkit näkyi siitä, että pelättiin, että hän putoaa veteen tai sattuu jotain tämmöistä, niin silloin me päätettiin, että nyt ei enää. Mulla oli oma huone tuolla Vintillä. Olin aloittanut opinnot tuolla Otaniemessä ja pidin tätä sitten tällaisen opiskelijakämppänä. Kun ihmiset on kysynyt, että oliko se erikoista, että isoisä oli presidentti, niin mä oon todennut, että isoisä oli presidentti siinä vaiheessa, kun synnyin, ja hän oli sitä siinä vaiheessa, kun kirjoitin ylioppilaaksi, ja siinä vaiheessa, kun opiskelin, niin ei sitä silloin osaa niin kuin kokea mitenkään erilaisena. Sehän oli arkipäivää, että enemmän sitä on tullut jälkikäteen pohdittua. Meitä on tänään kohdannut
surun viesti. Rouva Sylvi Kekkonen on pitkällisen sairauden murtamana poistunut joukostamme. Kaipaan Sylviä tavattomasti. Vaikka hän sairautensa vuoksi oli viime vuodet hyvin heikko, hän oli kuitenkin kiintopiste elämässäni. Sylvi oli tämän Tamminiemen kodin sielu. Sylvin kuoleman jälkeen kyllä itse huomasin ensimmäiset oireet myös niin kuin vanhenemisesta ja muistin heikentymisestä, mutta ehkä yksinäisyys oli se, joka tuli tähänkin taloon. Vanhusta ystävistäkin oli jo suurin osa siirtynyt Vanan majoille. Kerran keskusteltiin, hän oli huolissaan silloin siinä loppuvuosina monistakin asioista, mitenkä hän sitten tulee asumaan ja toimimaan sen jälkeen. Mä sanoin, että ne asiathan on kaikki, kyllä järjestetään varmasti ja sinullahan on oma asunto myöskin siellä Kaivopuistossa ja näihin ehditään hyvin palata. Ja sitten mä nyt sanon siinä, että hyvähän sinulla on täällä Tamminiemessä olla, että sullahan on täällä kaikki asiat ja semmoinen henkilökunta käytössä, joka pitää huolta. Katso minua ja sanoo, Tamminiemessä yksinäisyyttä, yksinäisyyttä, yksinäisyyttä. Ja joka kerta päivä jos alemmaksi, kun hän tämän toisti. Näiden vuosien aikana, ehkä enemmän sitten 75 vuoden loppupuolella, paremminkin vuonna 76 eteenpäin, niin musta tuli semmoinen presidentin kuuntelija. Ja hän saattoi soittaa mulle koska tahansa ja mulla oli lupa soittaa hänelle koska tahansa. Minä olen hyvin iloinen siitä, että presidentille hän löysi tällaisen nuoren virkeän henkilön, joka saattoi olla niin kuin tietyllä tavalla piristävä niinä yksinäisinä aikoina siellä Tamminiemessä. Saanko mä istuutua tähän? Kyllä. Olisiko tämä semmoinen hyvä? Nämä korkeat professorit ovat minulle ilmoittaneet, että ehkä joka 4. mies, joka on ylittänyt 67 vuotta. Hänellä on suurentunut eturauhanen ja vaikea virtsetä tai ei lainkaan siihen pysty. Uskotteko, että valtion päämiehen ja valtakunnan tärkeimpien poliittisten johtajien terveydentilalla on vaikutusta yleensä poliittisiin päätöksiin ja asioiden kulkuun? No, täytyy olla tietysti. Hän suht vapaasti kertoi tästä sairaudesta. Se niin kuin vähän vahvisti sitä meidän tuttavuutta ja ystävyyttä. Mä niin kuin jouduin ja pääsin tähän sisäpiiriin ja presidentin elämään. Olen kyllä hirveän kiitollinen presidentti Kekkoselle ja Maaritille siitä, että ne otti tämän julkisuuteen tämän prostatajutun, koska sen jälkeen mullekin aika moni tuli ja kertoi, että minullakin on se sama tauti kuin Kekkosella. Se oli sellainen ylpeyden aihe, kun siihen asti sitä oli pitänyt salata. Kun mä luin ja avasin päiväkirjojani, kuuntelin nauhoja, niin se sukeltaminen sinne vuosien taakse uuteen maailmaan, niin oli henkisesti aika jännittävä kokemus. Kekkonen oli urheilumies. Hänellä oli hyvä kroppa ja hyvä harjoittelukunto ja hän halusi liikkua ja hän halusi kulkea ja hiihtäminen toi hänelle suurta tyydytystä. Hän oli semmoinen mies, joka tykkäsi olla ruskea kasvoiltaan ja terveen näköinen.
Riikki Sotamaa oli presidentin vanha ystävä. Hän oli lääkäri ja sitä mieltä, että ainoa oikea tapa on liikkua, liikkua ja liikkua. Hän liikutti presidenttiä niin paljon, että häntä ruvettiin kutsumaan rääkintöneuvokseksi. Kerro Rikki, kerro se esimerkki, että mitä tapahtuu, jos presidentti ottaa piristävää lääkettä. Ettei pääse tapahtumaan tämmöistä. Niin kuin Jugoslaviassa. Sinä, Bubi, muistat hyvin sen illan Jugoslaviassa, jolloin väsyneenä tultiin Mostariin ja jo iltajuhlan alkaessa presidentti tunsi itsensä väsyneeksi ja halusi välttämättä piristyä. Hän sai piristystabletin, joka silminnähtävästi auttoi ja antoi vauhtia ja lentoa illan kululla. Ja tätä lennokkuutta olisi jatkunut ties kuinka myöhään hyvänsä, ellei sitä olisi yhteisvoimin keskeytetty. Tällaiset piristyspillerit ovat hänellä nytkin mukana. On sovittu, että hän ei käytä niitä kello 15 jälkeen. Jos nyt saa olla sen verran jälkiviisas, niin mun mielestä Kekkosen olisi pitänyt erota heti Etykin jälkeen ja lähteä Orimattilaan tekemään muistelmia niin, että mä olisin ollut siellä mukana. Tämä on upea. Tämä on Brasiliasta, tuliainen Manauksesta vuonna 1976. Tämäkin on Sormus Parka ollut suurimman osan aikansa täällä Lokerossa sen takia, että siis tätähän on ihan mahdoton pitää käsineiden kanssa Suomessa. Tämä ei ole mikään Sylvi Kekkosen varastoista otettu, vaan presidentti on ihan oikeasti ajatellut mua. Paska reissu, mutta tulipahan tehtyä. Muuten olin tänä aamuna kuolla. Rikke antoi minulle unilääkettä. Otin vahingossa 10-kertaisen annoksen. Tämä oli uskomaton juttu. Hän otti joitakin pillereitä, niitä kai piti ottaa 1, niin niitä valahti 10 kappaletta. Ja ne meni hänen suuhunsa ja aamulla kun piti lähteä, niin presidentti oli niin kuin toisissa maailmoissa, jolloin Rikke Sotamaa joutui antamaan jonkun piristyspistoksen. Ja näin saatiin niin kuin tasavallan presidentti henkiin. Kun ajatellaan presidentin ikääntymistä, niin varmasti myös presidentti Kekkonen halusi olla ikinuori, pärjätä töissään ja tehtävissään ja etsi sitä nuoruuden lähdettä. Ja kyllä minäkin olin mukana hiihtämässä, muistan, kun hiihdimme pellolla, missä ei ollut edes lunta. Ja siitä vaan oli mentävä eteenpäin. Joskus tämmöinen meni sitten niin kuin myös presidentin kohdalla liiallisuuksiin ja se aiheutti sitten joitakin oireita, jonka jälkeen päätettiin, että nyt rauhoitetaan tätä ylenmääräistä lenkkeilyä ja hiihtämistä. Väsyin hiihdossa.
Muisti hämärtyi. Rikke kertoi, että olin koittanut juoda silmälasikotelosta. En muista hyvin aamuteetä. WC:hen yöllä mennessä yritin väärään paikkaan. Rikke on huolestunut, puhunut Haloselle. Menen Hyksiin tutkittavaksi. Tuolalla pääjohtaja Antti Aarnio-Vihuri ja loitompana tasavallan presidentti Kekkonen. Siitä kun sanotaan, että hän oli niin hirveän hyvä kalamies, niin hän oli hyvä kalastaja. Mutta se, miksi hän sai enemmän kalaa kuin muut, oli se, että hän kalasti koko ajan. Kun siellä esimerkiksi joella on semmoinen sääntö, että saa aamupäivä kalastaa 6 tuntia ja iltapäivä 6 tuntia. Niin hän kalasti varmasti sen 6 tuntia. Toiset heitteli vähän ja sitten ne meni rannalle ottaa yhden viskikrogin ja istui siellä ja muuta. Ja ei se kala tuu sinne tuolin luo, vaan kun hän oli siellä koko ajan se 6 tuntia mieluummin pikkusen yli. Kiertänyt ympäri ja siellä oli se puuttuva 50 metriä siimaa. Ja se oli kiertänyt siihen ympärille. Kuule 2 kalaa samassa siimassa, eikä koukus yhtään. Ettekä te ole ottanut riemata paukku etukäteen? Ei kuule, jälkikäteen otettiin vasta joo. Ajattele, 33 paunaa kalaa siimalla, eikä yhtään syötissä. Kerralla. Sehän oli sellainen virallinen vierailu, jossa Kekkonen tapasi islantilaisia ja oli vierailuja museoissa ja oli tietysti se kalastuspäivä ja mehän heti huomattiin, että ne kivet siinä joen törmällä oli todella liukkaita ja hän kaatui sinne jokeen ja hänet saatiin sieltä ylös ja sitten piti vedet saada hänen pitkistä saappaista pois ja hän, muistan hyvin, kun hän laittoi käden mun olkapäälle ja kääntyi minua kohden ja kysyi, että ettehän te kuvannut tota. No, minä hädissäni enää voinut sanoa mitään muuta kuin, että eihän me herra presidentti. Ja silloinhan mä valehtelin presidentille, koska mä olin ottanut tuollainen nopean laukaisun. Ja kun me sitten lähdettiin takaisin Reykjavikiin meidän pienessä minibussissa, niin UM:n virkamies sanoi, että jos te julkaisette tuon kuvan, niin te saatte ongelmia presidentin linnan kanssa. Sitten tämä kuva julkaistiin 10 vuotta sen jälkeen, kun presidentti Kekkonen oli kuollut. Silloin me päätettiin se porukka, joka oli ollut mun kutsumana siinä 4 vai 5 kertaa me oltiin siellä, niin me päätettiin, että nyt ei enää. Ja sitten 2 vuotta myöhemmin eri ihmiset järjestetään matkaa ja se meni sitten. Minun pitäisi päästä juuri nyt pois tästä virasta. Ainakin jäisi minusta se kuva, että olen onnistunut. Miten pääsen ennen vaaleja 1978 pois ja miten junailen, että en ole ehdokkaana 1978? Silloin hän sanoi monta kertaa, kun tavattiin jossain ja istuttiin, ja sanoi, että on se hirveetä, että näin vanhan miehen vielä pitää ruveta ehdokkaaksi. Että luulisi, että vähitellen löytyisi joku pätevä jatkaja. Varmaankin moni, joka ajatteli, että hänestä voisi tulla presidentti, niin varmasti moni heistä ajatteli sitä, että Kekkosen jatkuminen voi olla minun asialleni hyväksi. Onko siellä koe? Onko hyvä? On.
taistelu oli kovaa ja se liittyi nimenomaan presidentinvaaleihin. Sosiaalidemokraatit riensivät pyytämään Urho Kekkosta omaksi presidenttiehdokkaakseen estääkseen käytännössä kilpailijoiden menestymistä. Heillä ei ollut siinä vaiheessa vielä kilpailukykyistä ehdokasta asettaa vaaleihin ja haluttiin lykkäystä Urho Kekkosen kauteen tällä tavalla. Presidentinvalinnan tapahduttua hän sanoi, että hän ei ole vielä niin tohelo, että hän ei ymmärtäisi, että tässä iässä jatkaminen voi herättää monenlaisia kysymyksiä, mutta hän on kuitenkin sitten päätynyt siihen, että ehkä hän vielä voisi tehdä jotain valtakunnan hyväksi tässä virassa. Jos minulta kysytään, niin se oli virhe. Kun jotain tehtävää niinkin pitkään hoitaa, niin väkisinhän sitä alkaa itsekin kuvitella olevansa korvaamaton ja näkee ihan aitoja syitä jatkaa, eikä osaa sillä tavalla objektiivisesti tarkastella tilannetta ulkopuolisena. Ja tässä tilanteessa se johti, kuten todettiin, siihen, että hän jatkoi liian pitkään, mutta liian pitkään erityisesti henkilökohtaisesta näkökulmasta. Herra tasavallan presidentti, kansanedustaja Paavo Väyrynen. Vuonna 1979 tapaamisten yhteydessä alkoi tuntua siltä, että on hyvä kirjallisesti varmistaa se, että olemme ymmärtäneet asiat samalla tavalla. Saatoin kirjoittaa ennakkoon asioista hänelle ennen tapaamista tai jälkikäteen kirjoittaa siitä, mistä oli keskusteltu. Mä rupesin huomaamaan, sanoisin 77 lähtien, että keskusteluissa yhtäkkiä hän menetti tajunsa minuutiksi, pariksi minuutiksi, mutta katsoi silmien, kylmin silmillä. Ja kerran oli jopa sellainenkin, mä voin rehellisesti sanoa, että me matkustimme Rovaniemeltä lentokoneella ja juttelimme siellä yhtäkkiä, hän menetti tajunsa ja aika pitkäksi ajaksi. Mä itseksi ajattelin, vielä puuttuu se, että hän minun läsnä ollessa kuolee. Että Kekkonen kuoli Neuvostoliiton suurlähettilään läsnä ollessa. Hänet oli vuonna 1978 laajalla enemmistöllä valittu tasavallan presidentin virkaan ja se on erittäin vakava kysymys, jos vaaleilla valittu valtionpäämies erotetaan tehtävästään tai pakotetaan eroamaan tehtävästään. No jollakin tavalla olen ollut koko elämäni ajan sillä tavalla herkkä, että jos minua torutaan tai moititaan, niin minulle tulee kyynel hyvin helposti silmään. Ei se merkitse sitä, että mä hyväksyisin sen moitteen, mutta minä niin kun tiedät hyvin ja olen sulle sanonut, että minun on suhteellisen ujo siis. Ja se tietysti lisää tuota herkkyyttä. Presidentti oli pohjaltaan tunteellinen ja herkkäkin, vaikka se ei varmasti aina sen
valtaisan eri tilanteissa eri tavallakin esiintyvän hahmon ulkokuoresta ollut pääteltävissä. Häntä kai kuitenkin pidetään edelleen arvioissa aika kovana johtajana, itsepäisenä, määrätietoisena, miten sen nyt haluaa sanoa, niin kyllä se henkilökuva, joka välittyi sitten täällä Tamminiemessä Kultarannassa, oli tätä julkisuuskuvaa huomattavasti pehmeämpi. Ehkä niin kuin meillä kaikilla, niin on hieman ainakin toisistaan poikkeavat minät niin töissä kotona kuin sitten lähimpien ystävien kanssa. Rakas Maarit, sinä olet ollut ajatuksissani niin tiheään ja niin paljon ja täyteläisesti, että en uskonut sellaista mahdolliseksi. Tämä johtuu siitä, että minä pidän sinusta, enkä vain pidä, vaan olen hullumaisesti rakastunut ystävyyteemme. Kyllä minun vanhemmat toverini mahtavat nauraa ääneen, kun tämän saavat kuulla. Kuinka nuori, kaunis ja elävä nainen voisi tulla vanhan ukon taluttajaksi muka ystävyyden vuoksi? Ja siinä sitä sitten taas oltaisiin. Minä kaipaan ja tarvitsen sinua. Tämä on upea kirje ja jos mä nyt tässä iässä saisin tämmöisen kirjeen, niin minä kyllä pitäisin siitä miehestä kiinni enkä päästäisi sitä yhtään minnekään. Nyt mä jo osaisin sen. Silloin mä olin vähän liian nuori tekemään naisellisia temppuja. Ei Tamminiemessä niin kuin julkisesti tai näkyvästi halailtu, kosketeltu muuta, että ei niin kuin sen tyyppinen tunteellisuus ja läheisyys ei ollut läsnä. Missä olet viime aikoina ollut? Turussa? Turussa, tai lähinnä merellä. Mutta tietysti näin jälkikäteen erilaisia kirjoituksia on ne sitten näitä rakkausnovelleja tyyppisiä tai sitten niitä jo hieman höpsähtäneen vanhan miehen kirjoituksia, jotka ovat tulleet julkisuuteen sitten myöhemmältä vaiheelta. Vastaanottajana esimerkiksi Maarit Tyrkkö. Nykyään niistä tietty tunteellisuus välittyy. Minä rakastan sinua, en muita. Mutta niin kauan kuin A näyttelee sitä osaa, mitä on näytellyt, ja haluaa antaa sen kuvan, että minä olen hänen käsissään, on meidän, sinun ja minun rakkaussuhteessamme särö, vieras tekijä, joka on sitäkin vaikeampi, koska se ei tiettyjen seikkojen vuoksi salli julkisuutta. Se oli tavallaan sen suhteen meidän ystävyyden ehto, että se ei näy missään. Ja mä ymmärsin sen, kun mä tulin siihen mukaan, että on erikseen julkisuus ja on erikseen ystävyys. Ihmiset on niin pikkumaisia, että ne olisi ruvennut miettimään, että onko presidentti höpsähtänyt täysin, kun se on luottaa tämmöiseen nuoreen tyttöön. Totta kai Maaritin näin silloin tällöin, mutta että seurattavani nyt hänen näkemyksiä ja kirjoituksiaan, niin siihen peilaten niin vaikea nähdä hänen roolia niin vahvana kuin miten hän se itse kokee. Saat sä? Hup, joo. No nyt se varmaan Oh, loistava. Onko tässä kaikilta vuosilta On, näissä? kaikilta vuosilta. Sä muistat ne isot kansiot. Joo. Niin nämä on nyt niitä pieniä päiväkirjoja, mitä presidentti on No näin pitänyt. pieniä. Joo. Sisältää nukkumiset, lenkit, opiskelun. Mitä Suomessa tapahtuu, mä oon kirjoittanut. No niin. Tykkiö tapahtuu, sillä tykkään sinusta. Tykkiö tapahtuu. Hiihtoa 2 eri kertaa. Sitten se on ne, mitä ihmiset saa unta, mikä on Aivan. tärkeää. Aika usein oli se.
Mutta että näähän on purettu sinne kirjaan. Kyllä. Nää päiväkirjat. Sitten on tämmöinen. Tämä on mun lempikuvani. Mä pidän sitä näin piilossa, kun voin näyttää. Salainen poikaystäväni. Mutta minä tässä yhtäkkiä tuli minun mieleen, että mähän muistan yhden laulun lisää. Ja se on tämä Pohjalaisen kriminaaliklubin laulu, että eikä missään ole niin ikävää kuin Oulun linnassa. Ennen minä vaikka olisin juoksevassa virrassa. Eikä missään ole niin ikävää kuin Oulun linnassa. Ennen minä vaikka olisin juoksevassa virrassa. Hyvä, että opitte. NKP:n keskuskunnan taholta minulla oli pantu tehtäväksi ylläpitää sekä viralliset että luottamukselliset suhteet Kekkosen, ennen kaikkea Kekkosen kanssa. Näin tapahtui, että lähes 16 vuotta mä olin aika tiivissä yhteistoiminnassa Kekkosen kanssa. Ja tämän Karjalan nyt asiasta. Silloin kun nämä Porkalaut ja muut kaikki alueet, nämä, jotka sodan jälkeen siirtyivät Neuvostoliiton käyttöön, oli luovutettu Suomella. Kekkosella tietysti jäi mieleen, että nyt on ehkä sopiva aika nostaa tämä ongelma Karjalan kannaksen palauttamista Suomeen takaisin. Hänen elämän filosofiansa oli se, mitä on menetetty miekalla, hän palauttaa rauhanomaisen keinon. Tämä hänen päidi oli koko elämän, mä sanoisin. Ja oli järjestetty erikoismatka Kekkosen Brezhnevin luo. He keskustelivat keskenään kahden Pekkaan. Tulkki ei ollut, mä olin siinä tulkin tämä ominaisuuksissa. Joo, ja Kekkonen rupesi esittämään omia ehtoja, millä ehtoilla tai mihin Suomi voisi suostua tämän, jos Neuvostoliitto palauttaisi Karjalan kannaksen. Minkälaisia? Siinä hänellä oli jopa Suomen armeijan supistaminen, alueisiin vaihtaminen. Hän ehdotti siellä Pohjois-Karjalassa eräitä alueita antaa Neuvostoliitolle. Brezhnev sanoi, että ei ole aikaa. Ei ole vielä aika tähän. Joo, että ne ovat hyvin tutkineet tämän hänen pyyntönsä, hänen ehdotuksensa. Mutta Neuvostoliitto ei voi siihen suostua. Mutta hän ei ole luopunut tästä asiasta. Hän katsoi, että Etykin kokouksen ehkä jälkeen ehkä aika voi kypsyä siihen, että taas nostetaan tämä asia. Ja vaikka Neuvostoliitossa oli sellaisiakin ajatuksia, että niistä raja-asioista voidaan keskustella, niin se ei mennyt oikein eteenpäin. Sielläkin vaihtuivat miehet.
vanhenivat ja kuolivat pois ja että uudet olisivat jatkamassa siitä eteenpäin, niin se ei kovin helposti käynyt. Joo, mä olen myös samaa mieltä, että loppujen lopuksi tulee aika, milloin luultavasti kypsyy tämä asia. Ja sitä voi ratkaista. Joo, mä uskon tähän. Ja kenraalikuntaa. Ensimmäisenä puolustusvoimain komentaja, kenraali Lauri Sutela. Sen jälkeen pääesikunnan päällikkö, kenraaliluutnantti Ermei Kanninen. Se oli liian raskas se itsenäisyyspäivä. Seuraavana aamuna Tamminiemeen tuli lääkärit ja tuli tämmöinen voimakkaampi kohtaus, joka ei meinannut mennä ohi. Presidentti katsoi ikkunasta ulos ja sanoi, että maisema on sen näköinen, että hän on Tamminiemessä, mutta hän kyllä tuntee, että hän on Laukaassa. Ensin kysyi minultakin, että pitäisikö minun nyt erota välittömästi vai mitä tehdään. Ja minä ajattelin, että kun lääkärit ovat sanoneet, että koitetaan vielä katsoa vähän, miten tämä tilanne kehittyy, niin ohjelmaa edelleen kevennetään ja jos sitten osoittautuu, että se ei ole mahdollista, niin sitten siitä täytyy vetää johtopäätöksiä. En muista eilisestä mitään. Näin minulle on kerrottu. Turvamies oli kanssani ulkona. Olin kävellyt niin pitkälle, että lopulta olin aivan poikki ja törmäsin ajatuksissani puuhun ja kaaduin pyllylleni. Presidentti tunsi, että hänellä ei ole voimia enää ruveta taistelemaan. Jokainen yritti saada itselleen siinä presidenttipelissä ne valttikortit. Ihmettelen, ellei presidentin ikääntymistä ja sairautta olisi tietyllä tavalla käytetty hyväksi. En minä sellaista väitettä kyllä hyväksy, että poliittinen valta olisi ollut niin kuin siirtynyt joihin muihin käsiin, kaikkein vähiten omiin käsiini. Mulla on jäänyt näitä kuvia niiltä ajoilta ja mä ajattelin, että niistä voisi ehkä koota yhden kuvaliitteen aukeaman. Totta. Eikä niin, että niitä ripottaa sinne sun tänne. Joo. Onko tuossa niinku päiväkirjanpitoa? Kuule, mä luulen, että siinä korjataan niitä mun käsikirjoituksia. Aha, just, joo. Kun tuossa on se iloinen tyttö ja hattu ja kukka. Ja toi kertoo siitä, millainen sä olit, millaisena me muutkaan. Me nähtiin sut just tollasena. Sä pysäytit folkkarin, avasit sen kuljettajanpuoleisen ikkunan, sulla oli aina kaunis hattu. Sitten sä vilkusit sieltä iloisesti, jonka hei Mara, hei Katri. Ja sitten me muut oltiin ihan, että tossa menee se Mara. Mutta mikä on ihmeellistä, niin mulla on vielä tää pusero tallella. Joo, niin. No. Mun toinen matka Kekkosen kanssa Islantiin olikin hyvin paljon dramaattisempi ja silloin tiedettiin jo yleisesti, että Kekkosen terveydentila oli heikentynyt huomattavasti. Joo, tosiaan nämä professorit olivat eri mieltä. Professori Kivalo oli sitä mieltä, että presidentti ei ole nyt siinä kunnossa, että hänen pitäisi lähteä, että hänen pitäisi saada levätä. Ja taas professori Halonen, joka tykkäsi kalastamisesta, niin oli taas toista mieltä ja niin he lähtivät. Mutta ongelma näiden Kivalon ja sekä Halosen ja kaikkien lääkäreiden kohdalla oli, että ne ei ollut niinku virallisia lääkäreitä oikeastaan. Ne oli niinku kaverilääkäreitä. Itse asiassa
tätä ei varmaan kukaan ollut miettinyt ja en minä voi sanoa, että oliko olemassa joku virallinen lääkäri tai ei, mutta että kyllähän me heidät tietysti Halosen Kivalon mielsimme presidentin lääkäreiksi. Ne pitävät minua täällä vankina. En pääse minnekään. Ota yhteyttä Perttuseen. Koitin sitten päästä selvittämään, mistä nyt on kysymys. Hän vaan sanoi, että hän haluaa täältä pois. Ja minä sitten sanoin, että hän on kovin lyhyt tämä aika enää, että ehkä se voi olla näinkin. Sitten kun me oltiin siellä lähellä kalastuspaikkaa, niin keskellä päivää nähtiin, miten kaikki autot oli siellä majan ulkopuolella, joka todisti sitä, että siellä ei kalastettu ollenkaan. Kuitenkin Helsingissä julkaistiin tietoa siitä, että presidentillä on hyvä kalaonni. Ei minuun oltu yhteydessä. Mä luulen, että se silloin mukana ollut porukka niin tykkäsi huonoa, kun mä en lähtenyt. Ei viittinyt pitää yhteyttä. Adjutantit ja ne porukat siellä ajatteli sillä tavalla, että jos presidentti nyt lähtee ennen sovittua aikaa palaa Suomeen, niin se nostaa sitten taas täällä kotimassa valtavan lehdistön kyselyn. Se oli järkyttävän näköistä, kun Kekkonen ikään kuin nostettiin siitä koneesta ulos. Mä lähetin tämän kuvan Helsinkiin ja se julkaistiin hyvin vaatimattomasti Helsingin Sanomissa. Ja seuraavan päivän lehdessä oli jo pieni presidentin bulletiini, että presidentin pienoinen matkaväsymys on jo ohi. Myöskin olin kuullut puhelinsoitosta Helsingin Sanomien johdolle, jossa haukuttiin juttuja, haukuttiin kuvaa valehtelevaksi. Mä menin silloin seuraavana aamuna, kun hän oli palannut, niin Tamminiemeen kysymään ihan vartavasten tätä asiaa ja että mitä siellä oikein oli tapahtunut. Ja että hän vaan katsoi minua ja sanoi, että se oli niin, en muista mitä sanaa hän käytti, vaikeata tai hankalaa, että minä en halua siitä puhua mitään. Ja se keskustelu jäi sitten siihen, ei oikein parannut ryhtyä enempää utelemaankaan. Mä olen kokenut kyllä meidän työn aika pitkälle olevan sellainen ison näytelmän kuvaamista, jossa hirvittävän taitavat ohjaajat ohjaa meitä. Et se kuvitelma, että me niinku tehdään ikään kuin objektiivista journalismia, niin se niinku alkujaan on aika kinkkinen juttu, koska meille määrätään, missä seisotaan ja mitä esitetään. Syyskuu, joka todella varmasti oli se oli siihen asti sen elämäni, se on myös tähän asti sen elämän vaikein kuukausi ollut, kun rupesi niin kuin näkemään, että se, mikä piti olla alkua, niin se onkin loppua. Presidentti Urho Kekkonen on sairauden vuoksi kuukauden ajan estynyt hoitamasta tasavallan presidentin tehtäviä, ilmoitettiin tasavallan presidentin kansliasta tänään. Tasavallan presidentin tehtäviä hoitaa tänä aikana pääministeri Mauno Koivisto. Presidentti Kekkonen on viime maanantaista lähtien ollut vuodenlevossa Tamminiemessä. Hänellä on ollut kuumetta sekä lievä hengitystieinfektio. Muistan ensimmäisen aamun sen sairausloma-ilmoituksen jälkeen ja olimme Matti Kekkosen kanssa hänen luonaan aamiaisella ja siitä keskusteltiin. Hän oli hyvin äkeä ja löi nyrkkiä pöytään ja sanoi, että minä olen täysin terve. Ja siinä oli vähän
Matilla ja minulla niin kuin vaikeuksia olla mukana ja koittaa selittää, että ei se nyt ihan välttämättä juuri näin ole. Kun ei ollut vielä hoitohenkilökuntaa saatu Tamminiemeen, niin olin siellä päivystämässä ja katsomassa, että ei tapahdu mitään onnettomuuksia. Se oli varmasti syyskuun 23. 26. päivä, jos se on lauantai, jolloin ensi kerran mulle tuli professori Kivalon taholta pyyntö, että mä nopeasti järjestäisin hoidon Tamminiemeen. Kun tämä tilanne meni näin hankalaksi, niin Erkki Kivalo sanoi mulle, että Maarit, nyt sä et voi enää tehdä mitään presidentin hyväksi. Nyt sun on päästettävä irti. Hyvin nopeasti oltiin tilanteessa, jossa sitten terveyden heikennettyä, muistin heikennettyä, niin hän ei halunnut lähelleen. Hän ei halunnut tavata muuta kuin ihan läheisimpiä ystäviä. Tein sen päätöksen, että koska mua ei toivota, että mä tulen Tamminiemeen, koska sieltä suljetaan ovet kaikilta, niin nyt mä katson elämää toiseen suuntaan ja aloitan ikään kuin uuden oman elämäni. Mutta sen mä vähän muistan, kun ne keittiötytöt kertoo, että kun Maarit yritti tänne, että tuolla oli aina se neiti Varkkola sulkemassa ovia, ettei se päässyt sisään, en tiedä. Se oli semmoista juorua, jota täällä kerrottiin. Hänelle oli ehkä vielä voimakkaammin se porkkikierto annettukin. Oikeusministeriön kanssa oli itse asiassa sovittu, että koetetaan nyt saada presidentiltä eronpyyntö. Me menimme sinne Matti Kekkosen kanssa Tamminiemeen ja Matti sanoi minulle, että hän ei tahdo olla siinä mukana, että voitko sä mennä yksin. Ajattelin, että se on Matille on varmasti vaikeata ja sanoin, että okei, jos sä tunnet niin minä menen. Ja menin sinne. En tiedä kertoisinko sitä enemmän pitemmälle vai en, mutta sanon nyt vain, että se ei onnistunut ensimmäisellä kerralla se pyyntö. Taikka se allekirjoitus sen takia, että hän ei sitä suorittanut ja halunnut suorittaa. Oli vaalittava uudelleen se eronpyyntökirje. Ja Siis hän ottaisi sen... No, jotain sellaista. Hän myönnetään, että hän kirjoitti sinne jotakin. Mitä te sitten itse tuhoisitte sen paperin? Joo, kyllä. Historiankirjoittajat varmaan tässäkin niin ripustuvat silmukaan kaulaani, mutta näin menettelin. Siinä oli jotain mainintaa Suomen herroista ja jotain tämmöistä, mutta jätetään se nyt. Minulla oli sitten vähän hätä kädessä siinä. Minä sitten harhailin siellä hetken aikaa ja sitten löysin sieltä yläkerrasta yhden varmaan ikivanha, mutta kuitenkin toimivan kirjoituskoneen. Kirjoitin sen tekstin, muodollisen tekstin ja muuta, ja siinä tuli sitten tämä monesti kyseenalaistettu lokaa uuta. Minulla jäi kiireessä se siitä pois, enkä huomannut sitä ennen kuin vasta sitten, kun oli jo myöhäistä. Ja menin uudelleen ja sitten sanoin, että toivon, että nyt näin meneteltäisiin, että tämä ratkaisu olisi nyt kaikille hyväksi, sekä hänelle että valtakunnalle. Silloin hän kirjoitti sen. Vähän horjuen ja pikkusen vinoon, mutta kirjoitti. Tätä en ajatellut koskaan näinkään pitkälle kertoa, mutta nyt olen kertonut. Yhtäkkiä on syksy. Yhtäkkiä
sinun kätesi herpoa. Me, jotka pidimme sinua melkein ikuisena, me saimme yhtäkkiä nähdä. Ei, mikään ei ole ikuista. Eikä hän enää tunne asuinsijaansa. Eikä hänen asuinsijansa enää häntä tunne. Katos, kun ei ajatella tämmöinen kuva on otettu. Tämä oli ihan ihana. Joo, mä en oikeastaan muista vaan sen suoran reippaan presidentti. Yhtäkkiä ja ihmeellistä nähdä se tässä. Siinä on Pirkko Nummi, ylihoitaja keskellä ja Senja Laakso. Ai Juita, onko tämä sitten Akaan-Penttilä? On Akaan-Penttilä. Tämä oli koti, missä me olimme ja oli ainoastaan yksi potilas. Hoitajat olivat ainoastaan ne vain presidenttiä varten. Hän oli vanha ihminen, joka tarvitsi sitten toisen ihmisen apua monissa toimissa ja perushoitoa me hänelle annoimme ja professorien määräämää lääketieteellistä hoitoa. Ainakin sydänlääkkeitä tässä ja sitten on rauhoittavaa ja kipua. Nitro on taas diapamma. Mitähän tämä on? Ai joo, täällä on konjakki. Neiti Markkolainen joskus tuli sen konjakkipullon kanssa ja nyt presidentti tarvitsee vähän konjakkia. Ja siinä on parhaat kaverukset, presidentti ja Rikke Sotamaa. Tässä näkyy hyvä hymyilevä ilme ja siinä näkyy se, että presidentti tietää, kenen kanssa keskustelee. Levoton, kulkenut portaikossa ja muualla, riisunut ja pukenut, syönyt ja juonut huonosti, vähän ärtyisä, puhunut etupäässä ruotsia. Presidentti käveli edestakaisin makuuhuoneesta toiseen, välillä riisuttiin ja puettiin. Presidentti Kultarantaan menossa ja eri tilaisuuksiin pääsi livahtamaan ulos kello 7. Talkkari auttoi, ei tapahtunut mitään. Presidentillä oli vain sukat jalassa. Tavaroiden kantoa paikasta toiseen. Tieto Brezhnevin kuolemasta vaikutti häiritsevästi. Luumut plus pari voileipää. Jatkuvaa menoa sänkyyn ja ylös, riisumista ja pukemista. Huuteli sylviä. Kaikki halukkaat eivät päässeet vierailemaan Tamminiemessä, mutta ehkä se oli presidentin kunnon kannalta ihan oikea ratkaisu. Emme voi tietää etukäteen, miten presidentti reagoi, jos täällä olisi käynyt monenlaisia henkilöitä hänen virkakautensa ajalta. Ajatusten lento ja keskittyä siihen, miksi me täällä olemme ja kutsua lavalle Maarit Tyrkkö, joka on tehnyt suuren työn palatessaan muistoihinsa, tutkiessaan arkista ja kirjoittaessaan tämän kirjan. Ole hyvä, Maarit. Ja tunnen, että mä olen nyt tavallaan täyttänyt presidentille antaman lupauksen. Hän pyysi aikoinaan, että kirjoita minusta kirja ihmisenä. Mä olin toimittaja, mä olin uskottu, mä olin läheinen. Musta tuli semmoinen perheenjäsen. Joku on sanonut, että presidentti ehkä kaipasi tytärtä. Ja jossain vaiheessa mä olin varmasti tytärkin. Ja sitten jotkut presidentin henkilökunnassa olevat, kun mä oon kysynyt, että miten te näitte, että tämmöinen nuori tyttö oli siinä mukana matkoilla ja mukana, niin mulle on vastattu, että jokainen kaipaa läheisyyttä. No sekin on ihan totta. Mä ajoin presidentin parran ja leikkasin varpaan kynnet ja huolehdin hänestä. Laitoin monot jalkaan. Joku kysyi, mitä rakkaus on. No rakkaus on sitä mun mielestä, että siis pitää huolta toisesta ihmisestä ja auttaa. Mä olin myös sellainen ihminen.
Sehän oli just hänen kohdallaan se huono puoli, että kun se niin kuin katkesi oikeastaan niin kuin näin. Että ei jäänyt sitä eläkeaikaa ja muuta, jos olisi voinut ystävien kanssa vielä jutella ja muuta, niin se meni todella niin poikki. Tapasin presidentin viimeisen kerran marraskuussa 1981. Menin Tamminiemeen, juoksin portaat ylös yksityispuolelle ja presidentti istui siellä mustassa nahkasohvassa. Ja mä menin ja istahdin hänen viereensä. En ole varma, että tunsiko hän minut vai ei. Ja aika kului, en tiedä kauanko, mutta ei siinä voinut mitään muuta tehdä muuta kuin sitten mä otin häntä kädestä kiinni niin kuin vierasta ihmistä ja sanoin, että kiitos. Ja juoksin pois. Eikä. No, annapas tulla. Onko nauhaa tarpeeksi? On nauhaa. Ja kun minä kerran kuolen ja rankkuri vie minut malamille, niin tuos sinä pikkunen pilipilipullo mun hautani reunalle. Mutta plantaa kotona jo valmiiksi, ennen kuin tuot sen mun haudalleni ja koputa kolmesti arkulle. Niin tulen minä ryypylle. Hei! Siinä kaikki.